Tervetuloa vaan munkin puolesta nyt tähän meidän webinaariin, jonka aiheena on tänään kromaattien REACH-rajoitusehdotus ja mitä se tarkoittaa suomalaisille jatkokäyttäjille. Tämähän on viime aikoina ollut kuuma peruna, kun nämä 6-arvoiset kromit siirrettiin tuosta lupamenettelyn alta tänne rajoitusmenettelyn puolelle. Jatketaanpa eteenpäin. Joo, eli mä näin tuossa oli ilmoittautuneissa oli muutamia tuttuja nimiä jo entuudestaan, mutta osalle varmaan vielä tuntematon. Eli mun nimi on Tero Koski ja mä vedän tätä meidän vaikutusten arvioinnin porukkaa täällä REACH-lawssa. Ja mun oma tausta on se, että mä oon taloustieteilijä koulutukseltani ja mä oon 11 vuoden kokemus REACHista, pääosin lupahakemusten ja rajoitusmenettelyn parista, ja toi on niin kuin omaa ekspertiisiä ollut tämä sosioekonominen analyysi sitten varsinaisesti. Mä oon ollut mukana valmistelemassa 19 kromaatteja koskevaa lupahakemusta sekä 5 kromaattien rajoitusmenettelyyn liittyvää kommenttia tai todistus- tai tietopyyntödokumenttia. Eli joillain tasolla voi sanoa, että on niin kuin itsellekin jo tuttu aihe nämä 6-arvoiset kromit. Tässä on tämä meidän sisältö tänään, eli käydään alkuun tämä REACH-law lyhyesti läpi ja sitten kromaattien REACH-sääntelyn taustaa, että miten ollaan tähän pisteeseen saavuttu. Sitten mennään siihen itse aiheeseen, eli rajoitusehdotukseen, että mikä on se pääsisältö, potentiaaliset vaikutukset suomalaiselle teollisuudelle ja onko olemassa enää mitään keinoja vaikuttaa tähän rajoituksen sisältöön. Sitten vedetään yhteen ja tehdään johtopäätökset. Lopussa on kysymykset ja vastaukset ja yhteistiedot vielä. Eli tämä kestää noin 60 minuuttia. Toivon mukaan ei mennä ainakaan hirveästi yli. Okei, aloitetaan. Eli REACH-law lyhyesti. Eli me tarjotaan asiantuntijapalvelua REACH- ja REACH-tyyppisille kemikaalisääntelyille maailmanlaajuisesti. Helsingissä on meidän pääkonttori. Sivukonttoreja on näissä muissa maissa, joissa on REACHin tyyppinen sääntely, eli UK:ssa ja Ukrainassakin nytten ja Turkissa, Intiassa ja sitten tuolla Etelä-Korealla. Täällä meillä on presenssi noissa maissa. Tässä vähän lisää perustietoja, eli Helsingissä ihan suomalainen yritys ollaan ja toimistot oli tosiaan 7 maassa. Meitä on yhteensä noin 50 asiantuntijaa ja me ollaan tosi monitieteisiä, että on niin kuin liiketoiminta, oikeus ja teknistä osaamista. Löytyy myös toksikologeja ja ekotoksikologeja, kemistejä ja sosioekonomisia analyytikkoja sekä tietysti myös ympäristöasiantuntijoita. Yhteensä on 20 paikallista tai noin 20 paikallista kumppania Euroopassa, Aasiassa ja latinalaisessa Amerikassa ja USAssa, kenen kanssa tehdään yhteistyötä. Ja me pystytään palvelemaan yli 10 kielellä. Ja päätoimialat on öljy, petrokemiateollisuus, kemikaaliteollisuus, erikoiskemikaalit, metallit, ilmailuala, puolijohteet, elektroniikka, massa- ja paperiteollisuus sekä muut jatkokäyttäjätoimialat. Tässä vielä lyhyesti REACH-lawn tarina, eli 2006 perustettiin ja sitten pikkuhiljaa ollaan laajennuttu. Ensin Intiassa avattu toimipiste, sitten Belgiassa, Turkissa ja 2019 mentiin myös tuonne UK:hon ja sitten 2023 Koreaan ja nyt ihan viime vuonna perustettiin tämä REACH-law Ukraina. Ja 2009 on kansainvälistymispalkinto saatu Suomen presidentiltä. No, tässä on aika tämmöinen listaus, tämmöinen niin kuin kaiken kattava listaus, että mitä me niin kuin tehdään, mutta sen voi niin kuin lyhentää, että se on kemiallisten tuotteiden markkinoille pääsypalveluja. Ja vähän jotain tilastotietoa, tästä on ehkä tärkeimmät tai mielenkiintoisimmat on, että
asiakkaita on ollut yli 1000 ja yli 60 eri maassa. Ja sitten tämä autorisointi tai tämä lupahakemukset, niitä me ollaan tehty yhteensä 35 tällä hetkellä. Et siitä ollaan, ja Chromi on ollut yksi iso osa niitä koko tässä yli 10 vuotta. Sitten on meillä on tämä Reachlaw-konsultointipalvelut. Pieni lyhyt esittely myös näistä. Me kutsutaan tätä case-tiimiksi sisäisesti. Se on tullut, että nimi kertoo, että mitä me tehdään. Että se on compliance, advocacy, sustainability ja expertise, eli suomeksi sääntöjen noudattaminen, edunvalvonta, vastuullisuus ja ammattitaito. Me tehdään tämä itse vastaan vaikutusten arvioinnista ja sitten näistä lupahakemuksista ja rajoitusmenettelyyn liittyvistä töistä. Tämän lisäksi meillä on yhteiskuntasuhteita, palveluja ja edunvalvontaa. Me tehdään muun muassa lainsäädännön seurantaa ja raportointia siitä. Tarjotaan oikeudellista tukea. Järjestetään työpajoja ja koulutusta. Melkein mitä tahansa, mitkä liittyy EU:n kemikaaliturvallisuussääntelyyn ja vastuullisuusaloitteisiin. Voisi jopa sanoa, että me ollaan jollain tasolla niin kuin tämmöinen sveitsiläinen linkkuveitsi, mikä taipuu melkein mihin vaan tarpeeseen. Tässä on vielä meidän tekemät kromaatteja koskevat lupahakemukset ja rajoitusmenettelyt. Eli yhteensä 21 ja 33 eri käyttöä. Ja käyttö oikeastaan tarkoittaa, että 33 eri kokonaisuutta. Kromitrioksidia ollaan paljon tehty. On ollut yksittäisiä hakemuksia, yhteishakemuksia sekä myös niin sanottuja ylätason hakemuksia, jotka kattavat alapuolella olevat toimijat. Me ollaan toimittu monissa useissa sektoreissa, esimerkiksi ilmailu- ja puolustusteollisuudessa, saniteettisektorissa, avaruussektorissa, villan värjäyksestä ja sitten on useita pinnoitusyrityksiä ollut asiakkaina. Mutta tästä voi myös vetää semmoisen johtopäätöksen, että kromi on erittäin tärkeä aine niin usealla eri sektorilla, kun se on noin laajasti levittäytynyt tämä meidänkin tekemät lupahakemukset. No sitten tuossa oikealla näkyy vielä noin 5 kommenttikokonaisuutta, mitä me ollaan Chromista tehty niin kuin rajoitusmenettelyyn liittyen. Tässä on meidän YouTube-kanava vielä, mainos Reachlaw Talks. Sieltä löytyy tällä hetkellä varmaan reippaasti yli 100 videoa eri aihepiireistä. Ja, jos helposti löytyy infoa, jos tuntuu, että joku asia tarvii tarkempaa katselua, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa. Tässä on vastuuvapautuslauseke, eli tämä on parhaalla saatavilla olevan tiedon mukaan tehty, mutta silti kaikki Reachlaw ei ota vastuuta tästä esityksestä ja sen jotain toimenpiteistä, joita on tehty sen esityksen perusteella. Me pidätetään myös kaikki oikeudet. Jos haluaa käyttää esimerkiksi tätä grafiikkaa tai näitä tekstejä esitystä, niin pyynnöstä on saatavilla, että kannattaa ottaa yhteyttä. No, mennään seuraavaksi tähän kromaattien REACH-sääntelyn taustaan ja miten tähän saavuttiin. Ja tämä on myös semmoinen hyvä kohta, että mä voin sammuttaa tämän kameran, niin te voitte keskittyä tähän paremmin tähän itse aiheeseen. Okei, eli aloitetaan ihan perustiedosta. Tämä on varmasti monelle jo tuttu, mutta joka tapauksessa 6-arvoisin kromin yhdisteitä esiintyy luonnossa harvoin, mutta niitä valmistetaan teollisesti merkittäviä määriä, koska ne muodostavat perustan monille kromipohjaisille materiaaleille. Valmistetaan kromimalmista, jota louhitaan pääasiassa EU:n ulkopuolella, pois lukien, että Kemissä on tehdas täällä Suomessa. Yhdisteiden teollinen käyttö on laajalle levinnyttä ja kattaa esimerkiksi kromaattipigmentit väreissä, maaleissa, musteissa, muoveissa, kromaatti- ja dikromaattiyhdisteet korroosion estokemikaaleina maaleissa ja pohjamaaleissa.
käytetään erittäin laajasti sähköpinnoituksesta, ja tämä on niin kuin yksi tärkeimmistä käyttötarkoituksista näille aineille, joita tämä rajoitusehdotus koskee, koska se on niin yleinen pintakäsittelymenetelmä, ja materiaali päällystetään metallikerroksella, jotta saavutetaan tiettyjä ominaisuuksia, muun muassa kovuus- ja korroosionesto. Ja niin tuossa noissa kuvissa näkyy, että nämä on niin kuin meille kaikille tuttuja, lähes jokainen kiiltävä metallipinta, jonka näet, kahvinkeitin, auton puskuri, tuolijalat, jääkaappi, kylpyhuonekalusteet on todennäköisesti kromipinnoitettu. Ja todennäköisesti myös kaikki lentokoneet, joilla me ollaan matkustettu, sisältää kromaattisia konversiopinnoitteita moottorikomponenteissaan. Tässä on keskeiset loppukäyttösektorit tässä rajoitusehdotuksessa. Eli siinä sanottiin, että Euroopassa on noin 2000 kuudenarvoisen kromin yhdisteitä käyttävää yritystä. Pääosin kemian teollisuudessa, autoteollisuudessa, kotitalous- ja saniteettilaitteissa, liikenne- ja kuljetusalassa, pakkausteollisuudessa, teräs- ja painoteollisuudessa. Ja sitten kromin käyttö näissä 7 sektorissa mahdollistaa merkittävän osuuden niin Suomen kuin EU:nkin bruttokansantuotteesta, viennistä sekä työllisyydestä. No sitten me päästään tähän oikeastaan minkä takia se on säänneltyjä nämä aineet. Eli ne on luokiteltu syöpää aiheuttaviksi, perimää vaurioittaviksi ja lisääntymiselle vaaralliseksi CLP-asetuksen mukaisesti. Erityisen huolestuttavaa on altistuminen hengitysteitse, sillä nämä hiukkasten hengittäminen voi aiheuttaa keuhkosyöpää. Joissain tilanteissa myös nauttiminen juomaveden tai ruoan kautta voi aiheuttaa terveysriskiä. Näiden vaarallisten ominaisuuksien vuoksi useat kromiyhdisteet on luokiteltu erittäin huolta aiheuttaviksi aineiksi, SVHC. Ne kuuluvat kuuluivat tämän lupamenettelyn piiriin. Näistä aineista laajimmin on käytetty kromitrioksidi, joka muodostaa vesiliuoksessa kromihappoa. Ja yhteensä 11 kuudenarvoista kromiyhdistettä lisättiin lupaluetteloon huhtikuussa 2013 ja elokuussa 2014, ja niiden käytön lopetuspäivät asetettiin alun perin vuosin 2017 ja 2019. No, käydään tässä sitten esimerkkinä kromipinnoituksen osalta, että ei se mennytkään ehkä ihan niin kuin alun perin lainsäätäjät ajatteli. Eli 2015 on tämä SITAC-SUB, mikä oli tämä ylätason hakemus. Se toimitetaan ekalle ja käyttö 2 kattaa kovakromaamisen kaikki käytöt EU:ssa. Tämän hakemuksen käsittely viivästyy. Se oli samalla liian iso epäonnistumaan ja sitten taas samalla liian heikko hyväksyttäväksi. Eli siinä oli liian vähän dataa, oli riskeistä tai näistä mittaustuloksista. Ja koettiin, että se ei ole riittävän edustava. No, 2020 Euroopan komissio kuitenkin myöntää luvan 2024 asti. Ja samaan aikaan tämä SITAC-SUB 2, eli tämä jatkokonsortio perustettiin tälle tarkasteluraportille. Ja myöskin oli sen verran epävarmuutta ilmassa, että jatkokäyttäjät alkavat toimittamaan ja tekemään omia lupahakemuksiaan. Eli yritykset halusivat lisää varmuutta. Ja sadat valitsivat oman hakemuksen ylätason hakemuksen sijaan. No, sitten oli just saatu se 2020 se käyttö oli saanut luvan, mutta sitten 2023 se käyttö taas, tai se lupa mitätöitiin, että muuttui vähän. Se politisoitu entisestään tämä tilanne. Euroopan parlamentti onnistuu hakiessaan muutosta päätökselle ja lupamitätöinä. Mutta sitten tämä
SITAC-SUP 2 tarkasteluraportit toimitetaan alkuperäisinä hakemuksina ja samalla omien lupahakemusten määrä kasvaa merkittävästi. 2024 on käyttö kakkoselle siirtymäjärjestelyt, eli käyttö on mahdollista siirtymäjärjestelyjen alla siihen asti, että komissio tekee uuden päätöksen tämän SITAC-SUP 1:stä. Ja tässä kohtaa tiedettiin, että se tulee olemaan luvan kieltäminen. Ja muuten ekan käsittelyajoissa on tässä kohtaa yli vuoden mittainen ruuhka, kun sinne oli tullut niitä satoja omia hakemuksia niin sanotusti. No, tämä johti sitten siihen, kun se oli niin iso se ruuhka, että päätettiin ratkaista se siirtämällä tämä Chromi rajoitusmenettelyn alle. Eli komissio pyytää ekaa valmistelemaan rajoitusehdotuksen 6-arvoisen Chromi-yhdisteille. Lupamenettelyprosessi jatkuu siihen asti, että rajoitusmenettely on voimassa. 2025 rajoituksen julkiset kuulemiset. Eli viime kuussa EKA julkaisi rajoitusehdotuksen eri vaihtoehdoilla. Ja kesäkuussa alkaa puolen vuoden mittainen julkinen kuuleminen. EKAn komiteat arvioivat tämän ehdotuksen ja antavat lausuntonsa. Ja sitten tulevaisuudessa 2026-2028 EKAn komiteat viimeistelevät tämän lausuntonsa rajoitusehdotuksesta. Ja sitten se siirtyy komission päätöksentekovaiheeseen. Ja kun päätös on tehty, Chromi-pinnoitus on rajoitettu ja lupamenettely ja ne lupahakemukset on mitätöity. Niin, tuossa on vielä vedetty yhteen, nämä pinnoituskäytölle tehdyt lupahakemukset ylikuormitti lupamenettelyprosessin ja vuoteen 2028 mennessä pinnoituskäyttöjen sääntely vaihtuu lupamenettelystä rajoitusmenettelyyn. Tässä minulla on tämä rajoitusmenettelyn prosessikaavio. Eli keskeiset vaiheet. Ensimmäinen vaihe tässä vasemmalla on rajoitusehdotuksen valmistelu ja toimittaminen. Toinen vaihe sisältää julkiset kuulemiset ehdotuksesta sekä lausuntojen laatimisen. Kolmas vaihe tuolla oikealla on rajoituspäätöksen tekeminen ja seuranta. Eli tähän ensimmäiseen vaiheeseen kuuluu, että prosessi käynnistetään, sitten tehdään ilmoitus tästä aikomuksesta tehdä ehdotus rajoituksesta ja se lisätään aierekisteriin. Ja sitten rajoituksen laatija alkaa valmistelemaan sitä asiakirja-aineistoa ja sitten se aineisto toimitetaan kemikaalivirastolle ja sen vaatimusten mukaisuus tarkastetaan. Tämä on nyt käyty läpi. Eli se on toimitettu 11.4. sinne EKAlle ja nyt on tiedossa, että seuraava vaihe alkaa 18.6. ja se on tämä julkinen kuuleminen tästä ehdotuksesta. Ja se kestää 6 kuukautta ja sitten tulee myös jossain kohtaa sosioekonomisen analyysistä vastaavan komitean lausuntoluonnos, josta on 60 päivän julkinen kuuleminen. Sitten laaditaan lausuntoa siellä kemikaalivirastolla, niin pyydetään neuvoa myös valvontafoorumilta, että onko tämä semmoinen, että tätä on helppo valvoa, tämä rajoitus. Ja sitten tulee riskinarviointikomitean lausunto myös ja sitten tästä sosioekonomisesta analyysistä vastaavan komitean lausunto tästä rajoitusehdotuksesta. Ja sitten on käynyt läpi tämän EKAn ja kemikaaliviraston askeleet ja siirtyy tuonne kolmanteen vaiheeseen, eli päätökseen ja seurantaan. Komissio tekee päätöksen tästä rajoituksesta ja sitten sitä rajoitusta yritysten pitää alkaa noudattamaan ja viranomaisten valvomaan. Tässä vielä kromien kohdalta, tuo äsken oli yleinen, niin tämä on vielä kromaattien kohdalta aikajana. Eli se
oli 2023 syyskuussa. Tuli ekalle tämä pyyntö tässä rajoitusehdotuksen laatimisesta. Sitten tässä sitä ei näy kuvassa, mutta ensimmäinen tietopyyntö oli tuossa 2023 loppupuolella ja 2024 alkupuolella, ja se keskittyy raja-arvoihin ja niihin liittyviin kustannuksiin. Viime vuoden huhtikuussa tuli pyyntö, että laajennetaan rajoituksen soveltamisalaa, otetaan siihen lisää aineita mukaan. Ja aika tarkkaan vuosi sitten, vähän vajaa vuosi sitten, oli tämä toinen tietopyyntö, mikä keskittyi vaihtoehtoihin ja mahdollisiin korvaamissuunnitelmiin. Ja niin kuin mä tuossa jo mainitsin, niin viime kuussa tuo rajoitusehdotus toimitettiin ekalle tarkastettavaksi ja sitten myös samalla se julkaistiin 29.4. Ja nyt sitä käydään läpi. Ja 18.6. alkaa tämä julkinen kuuleminen ja se kestää joulukuulle asti. Tarkkaa päivämäärää siitä ei ole vielä tiedossa, mutta 6 kuukautta ne yleensä kestää. Tämä julkinen kuuleminen on käytännössä ainoa mahdollisuus pyytää muutoksia, poikkeuksia tai vapautuksia koskien tätä rajoitusta. Semmoinen huomio, että pyytäminen ei tarkoita sitä, että se automaattisesti johtaa tämän pyynnön hyväksymiseen. Se voi tuoda näkemyksensä ilmi. No, sitten alkaa ekan komiteoiden arviointi ja maalis-huhtikuussa ensi vuonna on tämä 2 kuukauden julkinen kuuleminen SEACin lausuntoluonnoksesta. Vuoden 2026 loppuun mennessä on ekan komiteoiden lausunnot lähteneet komission päätöksentekoa varten. Sitten arvio tällä hetkellä, että 2027 puoliväli, eli noin 2 vuoden päästä, olisi tämän rajoituksen lopullinen soveltamisala selvä ja sitten tulisi myös päätös tästä aineiden poistamisesta lupalistasta. Siirtymäaika rajoituksessa on mainittu 18 kuukautta. No, tämä tarkoittaa sitä, että se olisi 2028 loppuun mennessä. Ehkä käytännössä 2029 alkupuolella, kun tämä rajoitus tulee voimaan. Ja sitten näitä ehtoja, mitä tässä kohta käydään läpi, niin tulee yritysten noudattaa. No, tällä välillä kuitenkin ne kromiyhdisteet pysyvät REACHin lupaprosessin alaisina ja tarvitaan komission lupa aineen käytön jatkamiseksi. Tässä minulla on vielä esimerkkinä, että miltä se näyttää, jos haluaa käydä katsomassa sieltä kemikaaliviraston sivuilta seurata tätä kromirajoituksen prosessia. Tuossa on tuo rajoitusehdotus ja liitteet ympyröity. Ja linkki on tuossa alhaalla. Voi käydä sieltä katsomassa. No, sitten me päästään tähän itse rajoitusehdotuksen pääsisältöön. Aloitetaan perustelulla, että miksi rajoitusmenettely tarvitaan. Tutkimustulokset osoittaa, että REACH-lupamenettely on vähentänyt työntekijöiden altistumista kromiyhdisteille tasoille, jotka ovat yleisesti yhdenmukaisia EU:n asiantuntijakomitean suositusten kanssa. Kuitenkin osa EU:n yrityksistä ylittää edelleen suositellun riskitason ja joillakin toimijoilla on merkittäviä päästöjä ilmaan ja veteen. Tämän vuoksi lisäsääntelytoimet ovat perusteltuja. Myös tuossa mainitaan, että mikäli nämä aineet poistettaisiin lupamenettelystä ilman rajoitusmenettelyä, työntekijöiden ja väestön suoja karsinogeenisilta vaikutuksilta heikkenisi huomattavasti pitkällä aikavälillä. Me käydään sitten lyhyesti tämä soveltamisala läpi. Eli aloitetaan näistä rajoituksen eli käytännössä käyttökiellon alla olevista aineista ja niiden tyypillisistä käyttökohteista. Kromitrioksidi käytetään muun muassa kovakromaukseen ja metallipinnoitukseen, kromihappo pinnoitukseen laboratorio- tai hapettimena ja dikromihappo sama. Natriumdikromaatti, nahan käsittely, puun suoja-aineet, korrosion suoja. Kaliumdikromaatti,
muun muassa värjäyksessä ja valokuvien kehityksessä. Ammoniumdikromaatti pyrotekniikassa. Natriumkromaatti on korroosion suoja ja pigmenttinä puun suoja-aineena. Kaliumkromaatti laboratoriokemikaali sekä metallien viimeistely. Trikromium-trikromaatti ilmailuteollisuudessa käytetty korroosion suojana. Strontiumkromaatti korroosion suoja erityisesti lentokonepinnoissa. Kaliumhydroksio-oktaoksoditsinkaatti lentokoneteollisuudessa. Pentasinkikromaatti oktahydroksidi on myös ilmailu- ja korroosion suoja. Bariumkromaatti on primerina ja ruosteistoaineena esimerkiksi. Maantieteellisesti tämä kielto tulee koskemaan Euroopan talousaluetta eli EU-jäsenvaltioita sekä Islantia, Liechtensteinia ja Norjaa. Ja kiellon oletetaan, niin kuin mä äsken mainitsin, tulevan voimaan 2028. Käytännössä tässä rajoitusehdotuksessa ehdotetaan, että käyttö kielletään, ellei käyttö kuulu 6 tarkasti määritellyn käyttökategorian niin sanottuun suljettuun luetteloon ja käyttäjät noudata erityisiä tieteellisesti määriteltyjä raja-arvoja työntekijöiden altistukselle ja kromin päästöille ympäristöön. Näin raja-arvojen tasot voivat vaihdella 6 käyttökategorian välillä, jotta voidaan ottaa huomioon työpaikoilla saavutettavissa olevat altistustasot. Käydään ne kohta tarkemmin läpi, mutta siellä on käytännössä 3 vaihtoehtoa. Yhdessä on korkeat rajat, 2 on keskimääräisesti ja 3 on alhaiset tasot. Ehdotuksen laatijoiden mukaan erilaisia tapoja tähän ryhmittelyyn oli mietitty ja tähän nykyiseen päädyttiin, jotta riski- ja vaikutuksen arviointi olisi helposti lähestyttävä. Laatijoiden mielestä ryhmittely perustuu kromaattien korvattavuuteen, eli tässä tapauksessa samankaltaisten toiminnallisuuden takaavien vaihtoehtojen saatavuuteen. Kategoria 1 oli seosten formulointi, eli tämä on käytännössä tämä erikoisseosten valmistus, joita käytetään muissa näissä ryhmissä. 2 on muovin sähköpinnoitus, että muovialusteelle tehtävä sähköpinnoitus. 3 metallin sähköpinnoitus, joka tarjoaa toiminnallisia ja esteettisiä ominaisuuksia. Tässä oli eriteltynä 2 kohtaa, että A on tämä erikoistuneet pinnoitusyritykset, jotka pinnoittavat muiden kappaleita monille aloille. B, sijaintikriittinen sähköpinnoitus, esimerkiksi lentoasemien tai satamien tehtaiden läheisyydessä. Sellaiset paikat, mistä on tehtävä paikan päällä pinnoitus. 4. kategoria, pohjamaalien ja muiden lietteiden käyttö. Pohjamaalien ja pinnoituslietteiden käyttö, erityisesti ilmailu- ja puolustusteollisuudessa. Kategoria 5, muut pintakäsittelyt. Tässä on muun muassa passivointi, etsaus, puhdistus ja tiivistäminen. 6. toiminnalliset lisäaineet ja prosessiavusteet. Päästään nyt seuraavaksi niihin varsinaisiin raja-arvoihin. Tuolla oikeassa kaavan oikeassa yläkulmassa on tämä lyhenteet selitetty auki, eli LV on raja-arvo työntekijän altistumiselle. ELV on päästöraja-arvo. Ja tuossa taulukossa siinä on nämä äsken mainitut ryhmät. Ja sitten siinä on 3 eri vaihtoehtoa. Niin siinä on listattu ne eri raja-arvot. Ja yritykset, jotka noudattaa näitä raja-arvoja, voivat jatkaa yhdisteiden käyttöä. Yritysten, jotka eivät täytä vaatimuksia, on päätettävä, miten ne parhaiten saavuttaisivat. Vaihtoehdot on aineen korvaaminen, riskinhallinnan parantaminen tai lopettamalla tämän käytön kokonaan. Mennään tuosta vielä takaisin noihin arvoihin, eli tuossa on punaisella nuolella
eritelty, että päästöraja-arvot ilman ja veteen ovat samat jokaisessa käyttöryhmässä, mutta sitten aina kun mennään tuolta 1–3, niin ne tiukentuu. Eli lähdetään 2,5 kilosta per vuosi ilmaan ja 15 kiloa per vuosi veteen liikkeelle ja päästään sitten tuolla viimeisessä vaihtoehdossa on 25 grammaa ja 150 grammaa veteen. Tämä altistumisraja-arvo vaihtelee ryhmittäin. Eli tässä vaihtoehto 1 se on joko 5 tai 1 mikrogrammaa kuutiometriä kohden. Tässä 2 se on 1 tai 0,5 mikrogrammaa kuutiometriä kohden. Vaihtoehto 3 on 0,5 tai 0,1 mikrogrammaa kuutiota kohden. Ja ehkä semmoisena löydöksenä tuosta nyt näki, että formulointi ja metallin pinnoitus, niissä on niin kuin pääsääntöisesti korkeammat raja-arvot. Vaihtoehto 2 ja 3. Muovin pinnoituksen ja prosessiavusteissa oli alhaisimmat arvot, varsinkin tuossa vaihtoehto 1. No sitten tämä vaihtoehto 1 tällä hetkellä se on vähiten tiukka ja 90% Euroopan kromin käyttäjäyrityksistä noudattaa jo nyt tätä. Tämä rajoitusvaihtoehto olisi askel kohti parempia työterveysolosuhteita ja sen aiheuttamat kustannukset olisivat yritykselle vähäiset. Varsinaiset hyödyt olisi yhdenmukaisten standardien asettaminen koko EU:ssa. Vaihtoehto 2. Siinä on jo vähän tiukemmat noin raja-arvot. Ja 62% yrityksistä täyttää jo nyt nämä työntekijöiden altistumisen raja-arvot ja noin puolet täyttää nämä ympäristöpäästöjen raja-arvot. Ja tämä vaihtoehto vähentäisi merkittävästi altistumista sekä työntekijöiden että väestön osalta poistamalla suurimmat altistuslähteet, samalla kun monet toimijat voisivat jatkaa käyttöön turvallisemmissa olosuhteissa. Vaihtoehto 3 sisältää tiukimmat raja-arvot työntekijöiden altistumiselle. Noin 32% täyttää nämä nyt jo nämä raja-arvot ja 23% täyttää nämä ympäristöpäästöjen raja-arvot. Tämä kokonaisuudessaan tämä edellyttää suuria investointeja ja riskinhallintatoimenpiteisiin EU:ssa. Ja merkittävä osa yrityksistä, noin 1/3, oli ilmoittanut, että ne lopettaisivat tämän aineiden käyttöön liittyvän toiminnan kokonaan EU:ssa. Eli käytännössä siirtäisi toiminnan EU-ulkopuolelta ja lopettaisi toimintaansa. Et toisin sanoen liian mahdoton paikka saavuttaa noin alhaiset raja-arvot. No, sitten katsotaan vähän tätä, miten se on johdettu nämä arvot ja niiden kustannukset, eli päästövähennyksen rajakustannus. Ehdotus pohjautuu kerättyyn tietoon ja sen tiedon avulla on tieteellisesti määritetty eri raja-arvot näille rajoitusvaihtoehdoille. Tässä kuvassa näkyy tämä vähennysten rajakustannus. Eli kuvassa näkyy, että miten rajakustannus kasvaa, kun siirrytään tuonne oikealle päin käytännössä. Että mitä pienempi se on se arvo, ja käytännössä, että miten paljon lisäkustannuksia syntyy, kun yritetään niin kuin investoida uusiin riskinhallintatapoihin, aina kun vaaditaan yhtä alempaa altistumistasoa. Näissä 6 käyttökategoriassa työntekijän altistumisen vähentämisen rajakustannus on hyvin alhainen, noin tuohon 1,5 mikrogrammaa per kuutiometrin tason saakka, mikä tarkoittaa sitä, että altistumisen vähentäminen tasolta 5 mikrogrammaa tasolle 1,5 mikrogrammaa on saavutettavissa minimaalisin kustannuksin. No, tämän jälkeen ne sitten lähtee taas reippaasti nousuun. Eli pitää tehdä isompia investointeja, jotta saavutettaisiin siitä sama hyöty, eli pienempi raja.
määritetty, että altistumistaso on 1 mikrogrammaa, niin rajapäästövähennyskustannus on noin 500-20 000 euroa työntekijää ja mikrogrammaa kohden, riippuen käyttökategoriasta. No, miten yritykset reagoivat näihin raja-arvoihin? Eli nämä pohjautuu niihin kyselyihin, mitä lähetettiin ja vastattiin silloin noin 1,5 vuotta sitten. Niissä kysyttiin käyttäjien reagointia eri raja-arvon tasoille. Oli eri vaihtoehtoja, eli noudattaa jo kyseistä raja-arvoja, aikoo investoida, aikoo korvata tai aikoo sulkea. Kuvasta nähdään selkeästi, miten yritykset reagoivat. Eli sininen on se, että noudatetaan, ja sitten keltainen tuolta yläpäästä tarkoittaa sitä, että miten nämä sulkee tai kuinka moni aikoo sulkea, lopettaa toimintansa. Ja kun me siirrytään vasemmalta oikein, niin huomaa, että keltainen osuus kasvaa ja sininen osuus pienenee. Tuo 0,01 mikrogramman tasolla päästäkseen pitää käytännössä olla automaattinen prosessi ja täysin eroteltu pinnoitusalue. Ja tämä on mahdotonta useimmille prosesseille nykyisellään, esimerkiksi isojen ja eri muotoisten kappaleiden pinnoitus. Tässä kalvossa näytetään, miten siinä rajoitusehdotuksessa on arvioitu tai tehty suhteellisuuden arviointi näille eri rajoitusvaihtoehdoille. No, mitä tässä tehdään? Tässä verrataan rahalliseen arvoon saatettuja vaikutuksia, hyötyjä ja haittoja keskenään. Tässä on listattu tai otettu huomioon eri vaikutuskategorioita. Hyötyjä ovat työntekijöiden ja väestön terveyshyödyt, kustannuksia ovat työttömyyspäästöjen vähennyskustannukset sekä käytön lopettamiseen liittyvät kustannukset, esimerkiksi tuotteen menetys. Isoimmat vaikutukset tekevät nämä, mä olen keltaisella merkannut tuohon yliviivannut, työntekijöiden terveyshyödyt sekä käytön lopettamiseen liittyvät kustannukset. Ja jos me vertaamme ja katsotaan vähän tarkemmin näitä lukuja, niin ne muodostavat pääosan näistä tuossa alhaalla olevista niin kuin kokonaishyöty- ja kokonaishaittaluvuista. No, verrataan näitä eri vaihtoehtoja. Vaihtoehto ykkösessä nettohyödyt ovat 10 miljoonaa. Ja tämän päätelmä on se, että kustannukset saavutettuun hyötyyn nähden ovat oikeasuhteisia. Eli 331 miljoonaa verrattuna 314 miljoonaa. Niin ne on aika samansuuruiset. Kakkosessa tämä keskimmäinen punaisella laatikoitu, niin siinä kustannukset nousevat enemmän kuin hyödyt. Kokonaishyöty on yli 2 biljoonaa negatiivinen, mikä on aika iso luku. Kun haittoja verrataan hyötyihin, se on 3 biljoonaa verrattuna 1 biljoonaan. Tämä on 3 kertaa isompi haitta. Tämä rajoitusehdotuksen laatija on tehnyt sellaisen päätelmän, että tämä voi olla oikeasuhteinen. Kolmosessa kustannukset ovat jo 10 kertaa isommat kuin hyödyt kokonaishyödyn ollessa 10 biljoonaa negatiivinen. No, tästä päätelmä on tehty ja ihan asiallinen päätelmä onkin, että tämä ei ole oikeasuhteista ja se hylätään. Eli käytännössä tästä eteenpäin meillä on 2 vaihtoehtoa siitä rajoitusehdotuksesta, 1 tai 2. Eli pystytään myös ennustamaan tulevaisuutta ja tulevaa rajoitusehdotusta. Mun ennuste on tämä 2, ihan vain sen takia, koska 1 noudattavat jo 90% yrityksistä, joten siitä ei sinänsä olisi hirveästi hyötyä. Joten niin, ja sitten tässä mä oon nyt vielä tässä otettu kuvat tuolta, miltä se näyttää se varsinainen merkintä siellä rajoitusehdotuksessa, nämä 2 eri vaihtoehtoa. Vasemmalla on tuo vaihtoehto 1 ja oikealla vaihtoehto 2. Niissä on listattu nämä kaikki aineet vielä kerran ja eri raja-arvot eri käyttökategorioille.
ja siinä on mukana myös nämä kuudenarvoisen kromin suolojen käytöt. Välituotekäytöt on poissuljettu esimerkiksi näistä suolojen valmistuksessa. Ja tämä siinä on rajattu luettelo ehdollisen poikkeuksen saavista käyttötarkoituksista, just tämä mitä tässä ollaan käyty toistaiseksi läpi. Mikäli yksi laitos operoi useammassa käyttökategoriassa, sovelletaan koko yrityksillä tiukinta raja-arvoa, ellei näitä operaatioita ole tiukasti eroteltu. Eli käytännössä pitäisi olla varmaan seinät välissä. Ja tämä lähestymistapa, mitä tämä on tehty, niin tämä jäljittelee lupamenettelyä. Noin, se oli aika kova pätkä se. Ja seuraavaksi mennään tänne potentiaalisiin vaikutuksiin suomalaiselle teollisuudelle. Otetaan kertauksena nämä teollisuuden alat, joissa hyödynnetään kromiyhdisteitä. Eli ekan mukaan se olisi kemianteollisuus, autoteollisuus, kotitalous ja saniteettilaitteet, liikenne- ja kuljetusala, pakkausteollisuus, terästeollisuus ja painoteollisuus. Suomessa vielä eritoten on elintarvike- ja prosessiteollisuus, rakennus- ja betoniteollisuus, paperi-, sellu- ja kemianteollisuus, muovikone-, teräs- ja metalliteollisuus, energia- ja puolustussektori, pumppu- ja venttiilivalmistus, nostolaitteet, hydraulisylinterit, hanat ja muut saniteettituotteet. Eli tästä voi semmoisen johtopäätöksen vetää, että on erittäin kriittinen aine koko Suomen mittakaavassa. Otetaan vielä kertauksena nämä teollisuuden reaktiot, mitkä äsken käytiin läpi. Jos tulee vaihtoehto 1, niin 90% yrityksistä, kromin käyttäjistä noudattaa jo tätä. Ja vaihtoehto 2, 62% yrityksistä noudattaa altistumisen raja-arvoa, 50% ympäristöpäästöraja-arvoa. Vaihtoehto 3, se oli jo niin paljon tiukempi, että vain 23% noudattaa altistumisen raja-arvoa ja 32% ympäristöpäästöraja-arvoa. No, tästä äsken mainitsin, että tämä rajoitusvaihtoehto 2 olisi mun mielestä todennäköisin. Se saattaa jatko- ja loppukäyttäjillä johtaa jopa niin kuin toimitushäiriöihin. Siinä äskeisellä kalvolla näkyy, että puolet kromin käyttäjistä eivät noudata tätä raja-arvoa. Joten on todennäköistä, että kromin käyttäjä niin toimitusketjussa saattaa lopettaa tai keskeyttää toiminnan, vaihtaa materiaalia, jos pystyy korvaamaan, tai vähintäänkin nostaa hintoja. Minkälaiset vaikutukset tässä on näiden loppukäyttäjien ja jatkokäyttäjien toimintaan? Ja Suomi on pieni maa. Mitä tapahtuu, jos useita kromin käyttäjiä joutuu lopettamaan tai keskeyttämään toiminnan samanaikaisesti? Tuleeko kapasiteettiongelmia? Voi olla. Ei riitä. Ei pystytä kromaamaan kaikkea, mitä pitäisi. Mahdollisesti joutuu myös siirtämään sitten taas vuorostaan jatko- tai loppukäyttäjätuotantoa pois Suomesta. Sitten se saattaa johtaa siihen omaan väliaikaisen tai pysyvän tuotantokatkokseen. Onko puskuria kassassa ja varastossa? Nämä on mun mielestä tämmöiset asiat, että nämä pitäisi niin kuin tässä kohtaa kannattaisi ajatella läpi, että mitä se oikeasti merkitsee se kromi. Tai ensinnäkin pitää selvittää, että onko edes sitä kromia, käytetäänkö sitä omassa, kun kaikki ei sitä tiedä, että miten riippuvaisia he saattaa olla siihen kromiin tai kromattuihin tuotteisiin. No, mennään eteenpäin. Käydään tässä vielä läpi nämä asianosaiset toimijat, että kenen rajoitus vaikuttaa. Vasemmalla on kromin käyttäjät, esimerkiksi kovakromaajat, hanojen kromaajat, sijaintikriittiset kromaajat, tai sitten vaan esimerkiksi joidenkin kromattujen komponenttien valmistajat. Eli heidän tulee noudattaa näitä raja-arvoja. No, jatkokäyttäjä.
Siellä voi olla vaikka tela- ja rullavalmistaja, moottorivalmistaja, männänvalmistaja, nostolaitteiden valmistaja, laitetoiminnat, original equipment manufacturer, loppukäyttäjät, esimerkkinä puolustusvoimat, paperi, sellutehtaat, kaivokset, terästehtaat, telakat, metsäteollisuus. Toimittajasi tulee noudattaa raja-arvoja. Niin se saattaa sinänsä aika pitkällekin viedä se yhden sen Chromin raja-arvon, että jos ei sitä pystytä noudattamaan. Kuitenkin tämä oli yksinkertainen esimerkki. Toimitusketjut ja arvoketjut saattaa todellisuudessa olla paljon monimutkaisempia. On mahdollista, että kaikki eivät tiedä Chromin tai varsinkin Chromin puutteen olevan kriittisessä asemassa yrityksen toiminnassa. No, seuraavaksi keinot vaikuttaa tähän rajoituksen sisältöön. Eli mahdolliset tavoitteet. Mun mielestä ensin kannattaa miettiä, että onko tämä rajoitusehdotus itselle hyvä vai ei. Jos pystytään käyttämään Chromia siten, että kaikki raja-arvot on sen alle 1 mikrogramman raja-arvo, altistumisraja-arvo esimerkiksi, niin kaikki on hyvin. No, jos näin ei kuitenkaan ole, niin sitten pitää miettiä, että mitä on mahdollista saavuttaa ja mistä olisi niin kuin hyötyä. Tämä rajoitusehdotus on laadittu hyvin. Mun mielestä sitä ei kannata lähteä tieteellisesti haastamaan tässä kohtaa, kuten ehkä joskus muiden rajoitusehdotusten kanssa ollaan tehty. Mutta tässä tapauksessa on ajanhukkaa, niin kuin mä näytin ne kalvot, se on johdettu sen rajakustannusten kautta ja teollisuudet on jo kysytty vaikutukset, se on hyvin laadittu. Eli rajoitusehdotus tulee tapahtumaan vaihtoehdolla 1 tai 2. No, ehdotukset mainittiin 18 kuukauden siirtymäaika kuitenkin, mutta sitä ei hirveän kovin tieteellisesti perusteltu. Voi olla mahdollista, että tähän saisi lisäaikaa. Eli esimerkiksi jos ei ole riittävästi pääomaa kerralla, että pystyy investoimaan riskinhallinnan kuntoon, se saattaa vaatia uuden linjaston, hallin ja tehtaan YMS. Eli näillä näkymissä se olisi se 2028, että jos tietää, että ei pysty omaa toimintaansa parantamaan esimerkiksi siihen mennessä, niin sitten suosittelen, että kommentoi tähän julkiseen kuulemiseen. Toinen vaihtoehto on nämä rajoitusvaihtoehdot, eli laatijan päätelmän mukaan tämä vaihtoehto 2 saattaa olla oikeasuhteinen. Eli samalla he käänteisesti myöntävät, että ei se välttämättä olekaan. Joten mikäli tähän on vaikeuksia päästä tähän arvoon, niin tavoite voi olla että se olisikin vaihtoehto 1, mitä yritetään sitten saavuttaa mahdollisella kommentoinnilla. No, kuitenkin pitäisi myös ennen sitä selvittää, että tuotannon ja toimitusketjun nykytilanne. Eli jos olet Chrome-yhdisteen käyttäjä, niin tee päästö- ja altistumismittaukset. Ovatko tulokset tämän kakkosvaihtoehdon alle? Pystyt korvaamaan Chrome-yhdisteen käytön. Ja jos vastaus on ei, niin sitten tarvitsee toimenpidesuunnitelman, mitä riskinhallintatoimenpiteitä implementoidaan, kauan se kestää ja mitä se maksaa. Pystyykö tämän saattamaan loppuun ennen 2028 loppua? Ja mikäli vastaus on siihenkin ei, niin sitten tarvitsee edunvalvontasuunnitelman, missä asetellaan tämä tavoite ja sitten tehdään siihen viesti ja sen mukaiset toimenpiteet, joista nyt tärkein on tämä julkisiin kuulemisiin osallistuminen. Ja sitten jatko- ja loppukäyttäjä. Pitää selvittää, että miten kriittisiä Chrome-yhdistet on omalle toiminnallisiin. Ja onko sun toimittajan päästöt ja altistuminen alle tämän vaihtoehto 2 raja-arvojen. Pystytkö korvaamaan Chrome-komponentit tuotannossa? Jos vastaus on ei, niin sama juttu. Tarvitaan edunvalvontasuunnitelma
Ja sitten on suositeltavaa osallistua näihin julkisiin kuulemisiin. Tässä on sitten vähän enemmän siitä julkisesta kuulemisesta. Eli se alkaa 18.6. aika tarkkaan kuukauden päästä. Kesto on 6 kuukautta. Mä oon tässä niin kuin yleisesti tärkeimmät osa-alueet palautteelle laittanut. Mä oon tuossa oranssilla värillä lihavoitu ne, mitkä olisi hyödyllisiä tässä vaiheessa tälle Chrome-rajoitukselle, mutta käydään nyt ensin samalla läpi tämä koko 5 kohtaa. Eli rajoitusehdotuksen arviointi, tieteellinen, tekninen ja taloudellinen tieto, turvallisista vaihtoehdoista, toteutettavuudesta ja sosioekonomisista vaikutuksista. Eli tässä kohtaa voi myös sitten, koskien vaikka se on jo kysytty, mutta vielä niin kuin terävöittää sitä omaa näkemystä siitä, että ei pystytä toteuttamaan ja koska on tämmöiset sosioekonomiset vaikutukset. Vaikutusten arviointi, näkemyksiä ehdotuksen vaikutuksista toimialalle, yritykselle tai toimitusketjulle. Suorat ja epäsuorat seuraukset, kuten kustannukset tai häiriöt. Tämän näkisin ehkä myös niin kuin jatko- ja loppukäyttäjille relevanttina kohtana kommentoida. Lisäriskitiedon toimittaminen. No yleensä se on hyvä antaa uutta dataa tai arvioida, jotka vaikuttaa tähän riskiarviointiin, mutta tässä kohtaa siitä ei ole enää mitään hyötyä. Soveltamisalan ja poikkeusten kommentointi. Eli voidaan antaa palautetta siitä niin kuin soveltamistalasta. En usko, että sillä on hirveästi merkitystä enää, mutta voidaan ehdottaa tarpeellisia poikkeuksia, väliaikaisia tai pysyvyyksiä. Tässä esimerkkinä vaikka se pidempi siirtymäaika. Käytännön näkökohdat, toimita tietoa valvonnan ja täytäntöönpanon haasteista. Eli jos on jotain tietoa, että miksi olisi vaikeuksia tietyille yrityksille noudattaa tätä, niin se olisi hyvä laittaa ekalle tiedoksi. Eka yleisesti toivoo kommentteja kaikilta sidosryhmiltä ja odotettavissa on monenlaista palautetta eri toimialoilta. Tässä on vielä hyvät toimintatavat ja vältettävät virheet tässä prosessissa, kun valvotaan etua ja kommentoidaan noita lainsäädäntöprosesseja. Eli vihreällä tämä on niin kuin samalla vähän niin kuin myös meidän REACH-lain palvelun ydin, eli pitää organisoitua. Vahvuus piilee lukumäärissä. Pitää luoda yhteinen kanta vaihtoehdosta, jotta vältytään yllätyksiltä. Määritetään tavoite, mitä on mahdollista saavuttaa ja mitä halutaan saavuttaa. Pitää määritellä tarkasti siinä vaihtoehdossa. Pitää aina perustella pyyntö. Pitää olla tekninen dokumentaatio, asiakkaiden lausuntoja, testituloksia, standardeista. Sitten pitää myös olla sosioekonomista vaikutusten arviointia. Nämä on myös niin kuin yleisiä asioita. Tuolla punaisen puolella on, että ei tule kontaktoida ekan komiteoiden jäseniä. Pitää kunnioittaa sääntöjä. Ei kannata lähettää tämmöisiä löyhiä kannanottoja tai niin sanottuja position papersia ilman niin kuin kunnollisia todisteita. Ei kannata toimia yksin. Vahvuus piilee jälleen kerran numeroissa. On todennäköisempää saavuttaa kompromissi kuin on kovempi ääni. Eikä missään nimessä kannata olettaa, että ekan tuntee sektorisi. Tässä on nyt niin kuin jo itse on 11 vuotta ja eka ihmiset on varmaan pidempäänkin tätä Chromin käyttöön tutustuttu, mutta siellä on vieläkin niin kuin selkeitä, onko sitten haluttomuutta ymmärtää se sektori ja sen toiminta. Joten tiedot tulee esittää selkeästi ja helposti ymmärrettävällä tavalla. No nyt päästään yhteenvetoon ja johtopäätöksiin. Chromiyhdistet on vaarallisia aineita, mutta laajasti käytetty. Historialla näin lupahakemuksilla
ei periaatteessa enää mitään väliä. 2028 loppupuolesta alkaen käyttö on rajoitettu. Tämä rajoitusehdotus on hyvin perusteltu ja laadittu. Rajoitusvaihtoehto 2 on todennäköisin, eli siinä on se 1 tai 0,5 mikrogrammaa kuutiometriä kohden, riippuen siitä käyttökategoriasta. Puolet Chromin käyttäjistä ei nykyisellään noudata. Todennäköisiä vaikutuksia tästä on jatko- ja loppukäyttäjien toimitusketjuun. Julkinen kuuleminen alkaa pian. Se on viimeinen mahdollisuus saada oma ääni kuuluviin. Mä käyn nyt läpi vielä nämä, mitkä meillä on tullut ennen tätä webinaaria, ne kysymykset ja vastaukset. Eli tuli sellainen kysymys, että voidaanko henkilösuojaimilla saavuttaa altistumistason alittaminen vai vaaditaanko tähän monimutkaisia ja erittäin kalliita teknisiä investointeja, jos altistuminen kestää alle viikon vuodessa ja tapahtuu erittäin hyvin hallitussa kunnossapitotoiminnassa. Tämä rajoitusehdotus ei ota kantaa käytettävistä riskinhallintakeinoista. Se ei siis aseta niihin liittyviä ehtoja, kuten lupahakemukset usein asettivat. Rajoitusehdotus antaa luvan käyttää ainetta, jos raja-arvot alitetaan. Et sinänsä keinoilla ei ole väliä. Joka tapauksessa hallintakeinojen tärkeysjärjestyksen mukaan henkilösuojaimet ovat viimeinen keino. Et sitä ennen tulisi poistaa vaaralliset tekijät, korvata ne turvallisemmilla, parantaa teknisiä, toiminnallisia sekä organisatorisia ratkaisuja altistuksen ehkäisyyn. Eli joo, ehkä lyhyt vastaus on, että voidaan, mutta se ei ole suositeltava tapa. Toinen kysymys. Eli oikeuttaako tämä liittyy näihin lupahakemuksiin, niin kuin tuossa on mainittu, että niitä on siellä satoja lähetetty, osa on saanut jo päätökseen, osa on just pitää vielä päätöksenteon alla. No, oikeuttaako myönnettävä lupa helpotuksiin esimerkiksi pidempään siirtymäaikaan? Ei, rajoituksessa ei mainita mitään etua myönnetystä luvasta, eli tämä on ehkä jopa pienoinen yllätys, koska viranomaiset ovat olleet erittäin tiukkoja myönnetystä tarkastelujaksoista ja ehdoista. No, kolikon kääntöpuoli on se, että lupahakemuksista ei otettu mukaan näitä tiukkoja ehtoja ja riskinhallintatapojen pakotettua implementointia. Eli nyt riittää, että 2028 loppuun mennessä alittaa päästö- ja altistumisrajat. Keinoja tämän saavuttamiseen ei määrätä. Eli tällä tapaa teollisuudelle osittain jopa parempi ratkaisu kuin lupahakemukset. Menneet compliance-kustannukset on olleet isoja ja hyödyttömiä, harmittaa ainakin minua, mutta varmasti myös yrityksiä. Mutta se positiivinen on, että jatkossa ei tarvitse tehdä tarkastusraportteja 7 vuoden välein. Ja nyt pitää, että ollaan noiden raja-arvojen. Ja kello on nyt minuutin vailla. Mä en ehdi enää katsoa, onko sinne tullut vai tuliko siitä just joku kysymys. Ei ole tullut kysymyksiä, joten mennään eteenpäin. Eli yhteistiedot, kiitos osallistumisesta. Että jos teillä on jotain kysyttävää tai haluatte olla mukana julkisessa kuulemisessa, mahdollisesti muodostaa ryhmiä, me voidaan siinä välissä olla mielellämme ja autetaan yhteisen sanan muodostamisessa ja sen toimittamisessa ekalla. Toki voi yritykset myös ihan yksinäänkin olla yhteydessä. Mutta se on nyt kuukauden päästä alkaa, jos on kiinnostusta ja tarvetta, niin olkaa yhteydessä. Siinä näkyy vielä noin yhteistiedot. Ja kiitos vielä osallistumisesta. Lopetetaan tätä.